Tiistaipäivää, kauppakassi. Kaikki maitoa 1,5 litraa. Mätsämarjajogurtti, mustikkajogurtti arla. Pure rahkaa, maitorahkaa, juustoa. Valkot sipulia. Sipulisilli, rainbow. Yksi limu. Kunnon länkkiä. Nelmanin kinkku, tsuikaletta. Rainbow, ohut, pippuri, kinkku. Kivikylän liian vyörykkää, pari pussia keittojuureksi. Banaani, kurkkuu, kasvissosa keittoa, perunasipulin sekoitusta, sauna biche, kananmuni, lihapiirakkaa, ruisleipää. Ei olekaan niin paljon tällä viikolla, kun kaveri lähti tuonne lomille, niin joo, sitten Minnille, niin pakollinen kissa hiakka, niin oli booksi muuttunut. Minnille vähän herkkuu itselle, tummaan suklaat ja Powermix ja tämmöttiä. Joo. Sumppaa ja sumppana toimii kultakaterina tumma paahto. Sitten siinä on yksi omena viineri. Mitä Minni? Onks ne aika? Aika. Joo. Hemmetin kuuma päivä taas, niin pitää alkaa noit säli-isket tonne kaappeihin ja juomaan sumppaa ja mutta ei siinä muuta, niin oikein hyvää viikkoa kaikille ja Ilevainille terkut sitten sinne duuniin vaikka. Se on morjesta.